Joo, tähtä mitä. Mä olen jälleen takaisin. Ja vaattelin, missä se nyt juhtus. Oottakohan se on... Tiedätte, missä kyllä pahin problem fiskimis on. Kun sä olet siinä minkä ajasin laukuhas. Tiedätte kyllä mistä. Niin, tiedätte missä on kyllä hullen. Neet. Näette ne suuret kalat. Neet mulla on siinä yksi. Nyt ne on minkä 10 000, 7 000. Mitä niin paljon. Ja mä en tiedä miksi. Mä pyydänkin kysymään teille. Kas te tiedätte miksi. Ennen ne oli 60 000, 100 000, 200 000. Nyt mä vaihdan läpi. Mä otan tietoa. Alkaa tiedätte missä mä olen vattakeset. Mulla on 170 level ja mulla on 156 566 000 rahaa. Se on